Joo, hyvää huomenta kaikille ja tosiaan on oikein ilo olla mukana tämmöisessä seminaarissa, jossa keskustellaan ehkä sellaisesta asiasta, joka ei ihan vielä meillä kaikilla ole hallussa. Avoin tiede, avoin tutkimus ja ylipäätään tämmöinen niin kuin avoimuuden merkitys korkeakoulutuksen menestyksen kannalta. Mutta on tosi hienoa, että meitä on näin paljon täällä läsnä ja verkon yli vielä useimmat seuraamassa. Mä olen tässä lyhyessä avauspuheenvuorossa käsitellyt hyvin konkreettisesti sitä asiaa, mitä avoin tiedetutkimus ammattikorkeakoulujen näkemyksen kannalta voisi merkitä, mitä se tarkoittaa. Ja varmaan tässä esityksessä ei ole kaikki näkökulmat, niitä syntyy lisää, mitä enemmän me tähän aihepiiriin perehdymme ja pohdimme, miten tämä asia on hyvä käsitellä korkeakouluyhteisössä. No, taustahan tässä kaikille on meille tietysti tuttu. Tämähän ei ole mikään suomalainen ilmiö, vaan avoin tiedetutkimus, avoimet aineistot, tämmöinen open-ajattelu niin tutkimuksessa on yleistynyt globaalisti. Ja siihenhän perustuu tietysti tällä hetkellä myös nämä avoimen tieteen ja tutkimuksen erilaiset ohjelmat, mitä meidän ministeriö, CSC, eri toimijat, korkeakoulut ovat lähteneet voimakkaasti myös Suomessa harjoittamaan. Ja Arenen näkökulmasta on erittäin hienoa, että ammattikorkeakoulut ovat lähteneet tähän asiaan täysin voimin mukaan, koska meillä on ollut, niin kuin Selina tuossa totesi, meillä on ollut hyvä ponnahduslauta tämä yhteinen hanke, jonka kautta me on saatu myös itse perehtyä tähän asiaan ja verkostoitua sitä ammattikorkeakoulutoimijoiden, yliopistotoimijoiden eri sidosryhmien kanssa. Että siinä mielessä tämän hankkeen kautta myös ammattikorkeakoulun koko kenttä tulee niin kuin tähän kontekstiin mukaan, ja se on tärkeää. Me tarvitaan Suomessa myös tähän avoimeen tieteen ja tutkimukseen periaatteisiin nojautuvia korkeakoulujen käytäntöjä, ja eivät ammattikorkeakoulut tässä suhteessa mitenkään poikkea muusta korkeakoulukentästä. Emme voi ajatella, että tämä koskettaa vain perinteisesti tieteeseen painottuvia korkeakouluja. Yhtä lailla ammattikorkeakoulujen on tätä asiaa omassa toiminnassaan kehitettävä. Mutta sitten kun me mennään tähän ammattikorkeakoulujen lähempään kontekstiin, niin onhan se selvää, että tällä hetkellä meidän TK-toiminnan niin kuin ominaispiirteinä on aika laaja kirjo sellaisia asioita, joka herättää kysymyksiä siinä, että miten sitten avoimuutta sovelletaan tämän tyyppisissä toimintakonteksteissa. Mä olen tähän listannut vain muutamia asioita, jotka tällä hetkellä ehkä jollakin tavalla on luonteenomaista meidän TK-toiminnalle. Me korostetaan vahvasti tätä työelämä- ja käyttäjälähtöisyyttä, joka on oikeastaan se ammattikorkeakoulujen niin kuin mission yksi perusasia. Se tuo tiettyjä niin kuin sävyjä tähän avoimuuden niin kuin pohdintaan. Missä määrin aineistoja, jossa on vahvasti tämä käyttäjän tai tilaajan ja työelämän niin kuin intressi, missä määrin niitä aineistoja ja avoimuutta tulee käsitellä? Onko kaikki avointa? Ei tietenkään, mutta miten se avoimuus niin kuin hyödynnetään, jotta me teemme omaa TK-toimintaamme näiden periaatteiden mukaisesti. Totta kai soveltavassa tutkimuksessa me olemme vahvasti mukana. Se on päivän selvää, että tällä hetkellä monet rahoittajat vaativat aineistohallintasuunnitelmia, jotta sä saat tutkimusrahoitusta. Innovaatiotoiminta, siinä me astutaan ehkä myös niille alueille, joissa tulee pohdittavaksi, miten näissä konteksteissa sitten nämä avoimen tiedon, sen tiedon ja tutkimustiedon ja soveltamisen periaatteet, miten me niitä sovelletaan. Eli paljon erilaisia asioita unohtamatta julkaisemista eri foorumeissa. Mä luulen, että nämä on teille todella tuttuja, mutta ehkä niin kuin herätyksenomaisesti, että emme puhu vain julkaisemisen avoimuudesta, vaan puhumme aika laajasta kontekstista silloin, kun me puhumme ammattikorkeakoulujen
avoimen tieteen ja tutkimuksen periaatteiden niin kuin kasvattamista ja kehittämistä ammattikorkeakouluissa. Eikä vähimmäinen ole tuo viimeinen, jossa meidän opiskelijat ovat paljon mukana erilaisissa pienimuotoisissakin tutkimusselvityshankkeissa, jossa meidän opiskelijoiden taidot ja tiedot avoimuudesta on tärkeitä. Mä kehottaisin teitä katsomaan Arenen sivuilta tämmöistä linkkiä kuin vaikuttava korkeakoulu. Se ei suoraan liity pelkästään tähän avoimen tieteen ja tutkimuksen problematiikkaan, mutta me teimme Unifin kanssa yhdessä tämmöisen projektin siitä, miten korkeakoulujen yhteiskunnallinen vaikuttavuus, minkälaisia piirteitä se voi saada, millaisia asioita olisi hyvä ottaa huomioon. Ja itse kyllä näen, että tässä avoimen tieteen ja tutkimuksen ja korkeakoulujen vaikuttavuuden välillä on selkeä yhteys. Ei ole aikaa tässä käydä tarkemmin sitä läpi, mutta tuossa esityksessä olen joitakin näkökulmia siihen nostanut esiin. Mutta käykää katsomassa, se on hyvin mielenkiintoinen kokonaisuus ja antakaa palautetta siitä. Tästä jo äsken vähän puhuinkin, mutta nostan vain tämän tutkijan ja kehittäjän vastuun tässä. Eli nyt kun me pohditaan tätä avoimen tieteen ja tutkimuksen merkitystä ammattikorkeakouluissa, niin kyllähän tämä on hyvin pitkälle meidän henkilöstön osaamisen kysymys. Eli kuinka paljon me itse henkilöstönä ammattikorkeakouluissa edistämme tätä asiaa eri rooleissa ja otamme sen mukaan omaan toimintaamme ja opetukseen. Tällainen ihan perusasia on varmasti tässä avoimen tieteen ja tutkimuksen niin kuin periaatteessa se, että kun korkeakoulut tuottavat tietoa, osaamista, niin varmaan meidän kannalta yksi sellainen keskeinen asia, että se tieto on sellaisessa muodossa, että käyttäjät voivat sitä myös käyttää ja ymmärtää. Ei pelkästään, että tutkijat voivat jakaa aineistoja ja sen tiedon kumuloituvuus sitä kautta varmentuu ja aineistojen hyödynnettävyys, mutta myös tämä ymmärrettävyys yhteiskunnassa. Se on aika tärkeä asia mun mielestä ammattikorkeakoulujenkin kannalta, että me tehdään tieto ymmärrettäväksi, käytettäväksi se, mitä me omissa konteksteissa tuotamme. Lopetan esitykseni tähän kuvaan, joka perustuu Bruce Almelin esitykseen esitetty AMKI-päivillä. Miksi mä nostan sen tähän? Mä näen, että tässä ylipäätään korkeakoulujen ja tämmöisen innovaatiotoiminnan ja tiedon tuottamisen muutoksessa on tapahtunut ja tapahtumassa merkittävä muutos siihen, että kuinka paljon me tätä kulttuurista kenttää voimme muokata enemmän tämmöisen avoimen yhteistyön ja verkostojen suuntaan. Että nämä tarpeet tulee enemmän korostumaan ja siinä mielessä, kun tänään aloitetaan tämä huippuhyvä seminaari, jossa aivan upea ohjelma, kiitos kaikille järjestäjille, niin mä luulen, että me saamme vielä enemmän niitä käytännön avaimia ja kysymyksiä siihen, että miten me tätä avoimuutta ja tämmöistä uudenlaista avoimen tutkimuksen ja tieteen avointa ammattikorkeakoulutoimintaa edistämme. Kiitos. Joo, kiitos Riitta. Tuo sun puheenvuoro toi kyllä hyvin esiin, että miten isosta asiasta tässä on kyse. Ei ole vaan ihan meidän ammattikorkeakoulujen asia. Mutta ihan nopea kysymys yksi, jos joku haluaa yleisöstä jotain kysyä, niin ehditään ottaa. Joo, siellä. Joo, Rihma Jaakko, tietohallintojohtajaverkosto AAPAn edustajana täällä. Me ollaan tutkittu ATT-ohjelman viitearkkitehtuuripaperia, ehkä viitearkkitehtuurit on tämmöisiä isoja pitkän linjan niin kuin tiekarttoja tai tällaisia, silloin kun ne onnistuu, eivätkä jää hyllyyn makaamaan. Mut siellä on aika paljon tietohallintoa koskettavia asioita, tietoturvaa, tietojärjestelmäpalveluiden niin kuin tavoitteita ja muita.
Toisaalta se on aika yliopistopainotteisesti tehty. Siellä ei termiä TKI-toiminta taida olla edes mainittuna, vaikka se on niin kuin hyvin tarkoitettu kuitenkin tämmöiseen niin kuin yhteiseen käyttöön. Niin onko tähän jotain kommenttia ja viestiä niin kuin tietohallinnon edustajille, että miten voitaisiin paremmin tätä TKI-toimintaa tukea ja tätä avoimuuden ikään kuin vaatimuksia tai edellytyksiä sinne viestittää? Joo, kiitos Jaakko tästä kysymyksestä. Tämä on erittäin tärkeä. Mä oikeastaan niin kuin vastaisin tähän sun upeeseen kysymykseen näin, että ei ole olemassa ammattikorkeakoulussa sellaista elementtiä, ei rautaa, ei tietovirtoja, ei järjestelmiä, ei ihmisiä, joita tämä asia ei koskettaisi. Ja mä luulen, että tässä asiassa, jos missä, meidän kannattaa omissa korkeakouluissa ja sitten kansallisesti tehdä vahvaa yhteistyötä meidän tietohallinnon asioiden kanssa, koska kysymys on tietovirroista, niiden tietovirtojen tallentamisesta, niiden tietovirtojen yhteensopivuudesta. Eli kyllä me ollaan onnistuttu tässä Suomessa näitä järjestelmäarkkitehtuuria kehittämään niin, että ne ei parhaalla mahdollisella tavalla niin kuin sovi yhteen. Eikä tässä ole ketään syyttäminen. Et kysymys on siitä, että kyllä kai korkea aika on myös ottaa näihin ydinkysymyksiin vahvasti myös tietohallinto-osaaminen mukaan. Se on aivan konkreettinen kysymys siitä, että mihin esimerkiksi opettajat tallentavat aineistoja, joita syntyy omissa tutkimuksissa. Mikä on se paikka, johon niitä tallennetaan, jotta se sama aineisto voisi olla vaikka kollega korkeakoulun opettajan käytössä, jos näin halutaan. Et kyllä me ollaan aika peruskysymyksissä, kun me lähdetään tätä työtä tekemään, että tämä on aika käytännönläheistä loppupelissä näiden asioiden edistäminen. Mutta Jaakko, ilman muuta aapalaiset on kyllä tässä ihan keskiössä.